Moro. Vähän on jäänyt video, että teko on vähille ollut niin paljon kaikennäköistä hommaa, mutta tuo komposti juttu mä oon niin tässä vaivailee taas tai on vaivannut lähiaikoina. Ja, käydäänpä vähän kattoo sitä. Siinähän se olisi. Ja joskus sen aikaisemminkin sanoin siitä, että mulla oli semmoinen ongelma tuossa talvella, niin tuo tyhjentäminen. Muutenhan tämä käyttö on ollut ihan ok. Ja edellisillä videoilla, kompostivideoilla, kyllä oli yllättävän paljon kattojia, niin ajattelin tehdä vielä tämmöisen videon siihen, että mitä ainakin kannattaisi huomioida, kun kompostia laitetta. Ja pidemmittä puhetta. Eli meillä on tämmönen biologinen komposti. Ja niitä juttuja, mitä nyt tässä nyt on tullut eniten vasta, niin se on tässä taloseinusta. Ja tästä tuli paljon kommentteja, että haisee ja huono paikka ja niin poispäin. Olen osittain samaa mieltä, että paikka on huono. Mutta kun sitten kun miettii, että no mihin muualle tämä olisi meidänkin talossa laittanut, niin ei niitä hyviä paikkoja oikein oo. Mutta se suuri ongelma oli talvella tämä tyhjennys. Ja sitten se, että kun se talvella kun se tyhjennet, sit saa siivottua niitä ulos luotavia kompostimaita tuolta pöntiköstä pois. Eli ne jää tähän pihalle ja se ei ole hyvä juttu. Eli jos olette laittamassa kompostia ja asennatte sitä johonkin, niin se mitä mä nyt tällä hetkellä suosittelisin ja harkitsemaan, niin tuo kompostin pitäisi olla paljon ylempänä. Niin tuo luukku ei jäy tuolta alhaalta niin maahan kiinni. Niin talvella, kun saa tulee lunta ja jäätä, niin me joudui hakkaa sitä toista tuntia petkeleellä ja rautakangella ja lapiolla, että me sain tuon luukun edes auki. Ja näin kesäaikanahan tuo on tosi helppo tyhjentää, kun ottaa luukun auki ja lappaa vaan tyhjäksi. Sitten se toinen juttu oli tämä lämmitin. Ei olisi välttämättä ehkä tarvinnut, paitsi että kun oli kovat pakkaset, niin kyllä se vaan melko kylmäksi meni. Ja no, katsotaanpa nyt. Oli se viime talvena päällä, mutta ei se tarvinnut koko viimellä pakkasella olla vähän aikaa. Sitten tämä seuraava juttu, mitä tässä kannattaisi miettiä, niin tosiaan se sijoituspaikka. No meillä ei ollut paljon muuta vaihtoehtoa kuin tämä. Mutta katsotaanpa kohta toinen sijoituspaikka, mihin mä oon ajatellut ensi talveksi tämän siirtää. Ehkä. Niin se, että se olisi jonkunnäköisen lumisuojan katoksen alla, niin se ehkä helpottaisi sitä talvikäyttöä. Niin tämmöiset asiat mä ajattelisin, että tämä ehkä kannattaisi ottaa huomioon, jos olette kompostia laittamassa. Ja joo, käydäänpä kattoon tuo, että mihinkä sitä sitten. Jos sitä paikkaa miettii tosiaan, niin mä en oikein tiedä, että mihin sä laittais tuon kompostin muuta kuin tänne roskakatokseen. Täällä meillä on sillä lailla tilat, että ne nippanappa sopis. Se, että sekajäteastia pitäisi vaihtaa sitten pienemmäksi, se olisi sitten se yksi juttu. Mutta talvityhjentämistä se varmaan helpottaisi, koska sitä lunta ei olisi ja jäätä siinä niin paljon. Mutta se sotkuhan sitä tulee sitten, kun se lapiolla tyhjentelet sen kompostimunnat sieltä pois. Mutta käymäpä katsoa sitten vielä tuolla takapihalla, että missä se muita vaihtoehtoisia paikkoja olisi voinut olla. Niin, se yksi paikka olisi voinut olla tässä, missä nyt peräkerron nurkkaan. Mutta niin, en tiedä. Samat ongelmat tässäkin, että jos tuohon kompostia tyhjentää se multa sotkee sitten tuon tyhjentäessä maata tosta ja sitten se on lumisatteessa tossakin, niin se käy hyvää paikkaa. Joo, yksi vaihtoehto takapihalle terassin viereen. No, sitä hajuongelmasta kun niinkö varoiteltiin, että se haisee, niin kyllä se täytyy sanoa, että ei se meillä ole kyllä juuri koskaan haissu yhtään, että sen puolesta se ehkä voisi olla tässäkin, mutta
jotenkin koen, että ei se ole käytännöllinen paikka tämäkään. Sitten onko tässä viimeinen paikka, mihin mä olisin sitä voinut ajatella, niin tänne autotallin päätyyn tänne nurkalle, koska täällä tehdään kuitenkin lumitöitäkin ja polttopuut on yleensä tuolla päätyssä. Niin, tässä on sitten ollut ehkä se toinen paikka tai kolmas tai neljäs paikka, miten se nyt haluaa laskea. Mutta tuohon etupihalle päädyttiin sen takia, koska se on kulkureitin varrella ja siitä tehdään parhaita niin lumityötä aina. Mutta niin. Oishan niitä vaihtoehtopaikkoja tosiaan ollut, mutta en tiedä mikä se hyvä paikka sitten olisi ollut. Että jotenkin koen, että ei meidän pihalla ollut niin täydellistä paikkaa ollenkaan, mutta nyt varmaan ensi talveksi oli ajatus näin, että mä tosiaan kokkailen sen tuonne siirtää tuonne roskakatoukseen ja sitten varmaan ensi talven jälkeen taas kommentit siihen, että oliko hyvä tai huono paikka. Mutta ja jos en siirrä sitä sinne, niin sitten mä varmaan tuohon komposti alle laitan vaan korokkeen, että se ei ainakaan maata vasten makka se alareuna. Mutta tämmösiä ajatuksia kompostista, niin jospa sitten jollekin olisi jotakin ilua, niin ei mitään. Palataanpa taas jossakin vaiheessa asiaan. Moi moi.